Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään meillä on vähän tämmönen erilaisempi mättö. Meillä on mac and cheeseä sekä lihapiirakoita. Täällä on tämmöset setit. Elikkä Lidlistä tämmönen kilon astia mac and cheeseä sekä sitten tämmösiä lihapiirakoita 400 grammaa, eli 1,4 kiloa tässä on syötävää. Mä heitin lihapiirakoidenkin väliin vähän ketsuppia sun muuta. Ja täällä on sit ketsuppia vähän tohon makaronin kaveriksi. Niin, en oo aikaisemmin tätä Lidlin mac and cheesea syönyt. Et katsotaan nyt, minkä moista tää on nyt oikein kunnolla syötynä tästä, mutta joo. Tämmönen haaste tällä kertaa, aikaa vastaan koitetaan vetää, ja lihapiirakat taisi nyt mennä vähän turhaan rapsakaksi, ne oli vähän liian kuumas tuolla uunissa, mutta ei se mitään, ei auta kuin pureskella. Mut joo, ei kai siinä, lähdetään syömään vaan, ja sen pidemmittä puheitta. Kello käynti. Katsotaan nyt minkälaista tää on. Oho, hyvä tää juustoista on. Laitetaan vähän ketsuppia. Tuntuu, että vähän kaipaa ketsuppia tää. Vähän kuumaa vielä. Kun menee suupalaan. Tulee tehtyä vissiin liian nälkäisenä nää mättötyypin haasteet, kun tuntuu, että aina polttaa suu. No, nyt on puolet lihapiirakoista syöty. Ehkä joku neljäsosa vielä makaronia jäljellä. No niin, makaronit syöty, sit vielä lihapiirakka.
Oh. Oli vissiin ne rapeimmat justi nuo viimeiset sitten. Uffa. Vähän meinas hiki tulla tos. Söin näitä makaroneja, oli sen verran kuumaa vielä. Varsinkin tuolta pohjalta. Oi oi. Oh. Kyllä tuli aika täyteen. Siinä oli 1,4 kiloa syötävää. Eli 4 kappaletta 100 grammaa lihapiirakoita, eli 400 grammaa. Ja sitten kilo mac and cheese plus sitten kaikki ketsupit sun muut. Laitoin itsekin vähän tohon juustoa päälle. Raastejuustoa ja näin, niin... Oh. 1,4 kiloa ja risat. Aikaa nyt meni se 13,5 minuuttia. Oi estas. Joo, ei kai muuta kuin koppia vaan tästä. Jos muita syömäreitä sattuu kattoon tätä videoa, niin kokeillaan teki. Mulla nyt ei häppönen aika oo, kun mä nyt en oo nopeudella vilattu syömäri, että multa nyt tuo syöminen ei hirveen nopeasti onnistu, mutta ehkä joku muu voi tykittää tähän oikeasti kovan ajan. Mut joo, oli ihan hauska haaste kokeilla. Ja niitä haasteehdotuksiakin saa tosiaan pistää tulemaan, jos tulee mieleen jotakin ja katsotaan sitten toteutetaanko niitä jossain kohtaa. Kyllä mä oon muutamia katsoja toiveita toteuttanutkin tässä, mitä on tullut tässä vuosien varrella tai kuukausien varrella. Joo. Mutta eipä kai siinä. Oli toi mac and cheese nyt ihan ok, että monesti on Lidlissä on nuo tuotteet, ne ei välttämättä nuo ehkä ihan samaa tasoa, mitä jollakin toisella valmistajalla välttämättä olisi. Mutta ihan jees, kyllä tota nyt söi. Mutta eipä tässä sen kummempi, että mä kiitän oikein paljon taas videon kattomisesta ja pistäkäähän peukku videolle, jos tykkäsitte, ja pistäkää kanavakin tilaukseen, jos tykkäätte näitä mun videoita kattella. Mikäli syömishommat ja chilikastikkeet ja chilit ylipäätänsä kiinnostelee, niin kannattaa tilata kanava. Ja painakaa myös tuo kellon kuvaken ruudun alalaidasta, niin te saatte sitten ilmoituksenkin aina, että ei tarvii itse mennä tubeen kaiveleen, että onko joltakin tullut video. Niin kun painatte aina kellon kuvaketta ja valitsette sieltä kaikki ilmoitukset, niin silloin saatte aina YouTubelta tulee ding! Kello soi, kun tulee uusi video. Sellaista. Mut joo, ei muuta kuin oikein hyvää sunnuntaipäivän jatkoa ja toivottavasti porukalla on ollut hyvä viikonloppu ja oikein hyvää alkavaa viikkoa, pysykää hän terveenä. Se on kiitos ja morjens.